Mä olen Helena Vaari, tekstiilitaiteilija ja käsityömestari. Mä suunnittelin ja valmistan kirkko- ja taidetekstiilejä. Mun tekniikka on vapaa taidekirjonta ja tekstiilikollaasi. Ja siinä neula on sivellin ja värejä mulla on kankaat ja langat. Kaikki muodot ja kuviot ovat mahdollisia, värit ovat mahdollisia ja se lanka on mulle tosi tärkeä elementti. Se on kolmiulotteinen kynä. Siinä on kierre, kiilto, siinä on tosi intensiivinen väri ja mä voin myöskin sekoittaa niitä tosi näppärästi ompelukoneella. Jossakin stolassa tai antependiumissa voi olla päällekkäin 5 eri väristä lankaa. Ja kun puhutaan kirkkotekstiileistä, niin jokainen kirkkohan on erilainen. Siellä on omat sävyt ja värit. Niin mä pystyn sävyttämään sen kankaan sellaiseen sävyyn, mikä sopii sinne kirkkoon. Pyhtään Pyhän Henrikin kirkko on yksi Suomen keskiaikaisista kirkoista. Se on sillä tavalla vähän erikoinen, että se on valkoiseksi rapattu sieltä ulkopuolelta. Minulla on suuri ilo ja kunnia, että pääsen tekemään kirkkotekstiileitä tällaisiin vanhoihin kirkkoihin. Olen silloin yhtenä jatkumona taiteilijoiden ketjussa, jotka ovat saaneet koristaa kirkkoja vuosisatojen ajan. Kirkkotekstiileitä on alttarilla alttarivaate, eli antependium. Se on se kaikkein suurin tekstiili, josta myöskin suunnittelun yleensä aloitan, koska se on vaativin tekstiili ja siinä kaikki symboliikka ja värimaailma tulee hyvin vahvasti esille. Kirjaliina on saarnatuolissa, siellä mihin pappi kiipeää pitämään saarnaa. Se on yksi kirkkotekstiili. Ja sitten ehtoollismaljan päällä on kalkkiliina. Papin käyttämät tekstiilit ovat stola ja messukasukka. Kirkossa käytetään valkoisia, vihreitä, violetteja, punaisia ja mustia tekstiileitä kirkkovuoden ajan mukaan. Jossakin kirkoissa on myös sinisiä. Kirkkotekstiilien suunnittelu alkaa siitä ideoiden keräämisestä. Ja mä haluankin, että mun ympärillä on seurakunnalta jonkinlainen työryhmä. Ensimmäiset kerrat oli sitä, että me kerrottiin Pyhtään historiasta ja siitä niin kuin tästä alueesta ja tästä elämästä täällä. Meidän ajatus oli se, että myöskin kirkkotekstiilit nousis jollain tavalla niin kuin tästä pyhtääläisestä maisemasta. Kristityn tie. Siinä voi nähdä myöskin Kymijoen. Siinä on ylämäkiä ja alamäkiä, meren tyrskyjä, kirkon historia, arkkitehtuuri, värimaailma, sisustus. Kaikki, mikä siellä on siellä kirkossa, vaikuttaa siihen mun työhön. Toinen asia on tietenkin kristillinen sanoma. Kirkkovuosi vaihtuu värien mukaan, tai värit kertovat kirkkovuoden vaihtumisesta hyvin vahvasti, ja se väri on hyvin vahva symboli. Seurakuntalaiset olivat tavattoman ihastuneita ja innolla odotti aina uutta värisarjaa, kun kerrottiin, että seuraava värisarja on tulossa. Ja se oli suuri juhlapäivä silloin, kun seurakuntaan saatiin uudet kirkkotekstiilit. Voisi sanoa, että ehkä se, että meidän kirkko on niin haasteellinen, että näitä ei voi tehdä sille ihan näin. Että siihen tarvitaan aikaa ja siihen tarvitaan sellaista paljon kulkemista tässä kirkossa ja kuvaamista. Jos ei ole hyvää ideaa, niin sen työn funktio tai sen työn eteneminen on täysin mahdotonta. Että miksi mä teen tätä työtä ja miksi mulla on tämä symboli tässä. Tämä on syksypihlaja ja nämä kaaret, jotka tässä pihlajan oksissa on, niin niiden idea löytyy tuolta holvikaton kaarista. Punaiset marjat ovat veripisaran symboleita ja sitten on talvipihlaja, johonka mä oon muotoillut tuollaisen ristinpuun. Se on vähän tummemmalla. Kirkkotekstiilit ovat osa messua ja jumalanpalvelusta kirkoissa. Niiden tehtävä on julistaa sanaa ja olla juhlistamassa messua ihan samalla tavalla kuin puhe, musiikki, kukat ja kynttilät. Kasvit ovat yleisimpiä kristillisiä symboleja, joita Raamatussa mainitaan. Ja olenkin kirjannut tähän valkoiseen tekstiin paljon luontosymboleja. Valkoinen jouluruusu tunnetaan Neitsyt-Marian kukkana. Ja sinivuokko on kevään ja uuden elämän symboli. Pihlajaa on taas perinteisesti pidetty pyhänä puuna Suomessa. Antependiumissa pihlajan vuoden ajat
yhdistyvät kirkkovuoden aikaan. Kirkkotekstiilit ovat sekä käyttö- että taidetekstiilejä. Inspiraationa on luonto. Puutarhaan on mulle tosi tärkeä paikka. Siellä oikeastaan näkyykin hyvin se vuoden aikojen vaihtelu. Metsästä löytyy hienoja yksityiskohtia, joita voi hyvinkin käyttää esimerkiksi kirkkotekstiileiden kristillisessä symboliikassa. Siinä alkuvaiheessa mä otan aina väripaletin sieltä kirkon väreistä. Minkälaisia värejä on pinnoissa, alttaritaulussa, ihan joka paikassa, mitä siellä kirkon väreissä ja sävyistä löytyy. Ja se on mulle ohjenuora, kun mä oon täällä työhuoneella ja valitsen kankaita ja värejä. Keväällä 2019 sain ilon ja kunnian suunnitella Tampereen hippakunnan piispalle Matti Revolle piispankaavun. Tämä piispankaapu oli siis Tampereen hippakunnan lahja 60 vuotta täyttävälle piispalle. Piispankaapu on nimeltään Pyhän Hengen hippaisu valon kosketus. Sen väri on punainen ja se väri on Matti Revon toivomus. Väräsin itse sen punaisen kankaan. Piispankaapu on piispan juhla- ja työasu. Piispankaavun symboliikkaan ja muotokieleen olen yhdistänyt Tampereen tuomiokirkon arkkitehtuurin kansallisromanttista tyyliä. Piispankaavun kankaat ja langat ovat erittäin laadukkaita. Ne ovat villaa, silkkeä ja puuvillaa. Ja piispankaapuhan on tosi suuri vaate. Olen myös miettinyt sen ergonomiaa, koska piispa Repo joutuu tekemään siinä paljon töitä ja kulkemaan maakunnassa ja eri seurakunnissa. Materiaalit ovat mahdollisimman rypistymättömiä ja helppohoitoisia. Kaikki kirkkotekstiileiden osat on ajateltu. Mä oon ajatellut ne tosi tarkkaan, että miksi mä teen tämän näin, minkä takia mulla on tämä symboli tässä tai minkä takia tämä sommittelu on se, mihinkä mä oon päätynyt. Jokainen kirkko on erilainen ja mä teen aina uniikit tekstiilit jokaiseen kirkkoon. Kaikki tekstiilit on hyvin onnistuneita ja semmoisia, että seurakuntalaiset pitää niistä. Jopa niin, että on sana kiirinyt, että on ihmisiä, jotka tulee muista seurakunnista ja ne haluaa nähdä meidän kirkkotekstiilejä.